yläotsikko tälle iltapäivälle on tämä ajankohtaista lainsäädännöstä, ja kyllä mä nyt sitten käytän sen osin, kun arvasin tuon keskustelun, mikä tästä on syntynyt ihan aiheesta, niin sitten kertoakseni teille sen meidän virkamiesnäkemyksen tai sen pohjan, mikä tänä päivänä on tämän erityisesti nyt tämän vammaislainsäädännön uudistamisen sen osalta. Mutta aloitan ihan lyhyesti tästä, kuten sanottua, ajankohtaisesta, niin juurikin sitten tästä taustasta tälle. Eli mä olen koko syksyn eri tilaisuuksissa ja muutkin, jotka on olleet puhumassa, niin kyllä viestineet tätä asiaa, ja toki sen ovat kaikki asiaan vihkiytyneet, varmasti ymmärtäneet luettuaan hallitusohjelmaa, että missä tilanteessa me olemme lainsäädännön uudistamisen kanssa sen jälkeen, kun vammaislakityöryhmä viime keväänä antoi raporttinsa, ja siitä sitten lausuntopalaute saatiin, ja siinä välissähän sitten hallitus vaihtui, ja tuli nämä hallitusohjelmakirjaukset, mihin nyt sitten tämä nimenomaan sinne hallitusohjelman liitteeseen 3 liittyy tämä kuntien kustannusten karsimistehtävä. Ja nyt sitten siinä tosiaan mä tulen puhumaan lähinnä tästä vammaislainsäädännön uudistamisesta ja hieman sitten myös eilisen ihan sen keskustelun pohjalta ja huolen pohjalta, mikä on ehkä syntynyt, niin sitten tämän VM-työryhmän ehdotusten ja hallituksen siltä osin tekemien päätösten pohjalta, niin myös tuosta asumispalveluun ja palveluasumisen kriteerien joustavoittamisesta. Tälle dialle olen koonnut tosiaan sit vaan vielä muutaman muunkin hyvin keskeisen asian. Siellä on toki paljon niitä muitakin, niitä toimenpiteitä. Tähän toimenpideryhmiä on siellä, taitaa olla 10, ja sitten siellä on useita alatoimenpiteitä. Mun ymmärtääkseni, ainakin mä itse sen sieltä eilen sen VM-pumaskankin printtasin, eli tämä kaikki aineistohan on siellä VM-sivuilla sitten olemassa. Osin se on kyllä minusta vielä jäänyt hieman semmoiseksi työversioksikin, että siellä on paljon, paljon asioita, jotka on ehkä vähän vaikea selkoisiakin. Mutta muita asioitahan siellä sitten, mitkä koskettaa toki tätä vammaispalvelujen ja vammaistoimijoiden kenttää, niin oli muun muassa toi henkilöstön kelpoisuusvaatimusten yhdenmukaistaminen ja henkilöstön sosiaali- ja terveydenhuollon työnjaon joustavoittaminen. Nämä asiat on myöskin hyvin alkuvaiheessa vielä, ja niiden vaikutusten ja mahdollisuuksien selvittäminen niin lähtee nyt sitten käyntiin. Ja sittenhän siellä oli myös joitakin maksupolitiikan muutoksiin liittyviä asioita. Ja tässä on tosiaan se eilinen uutisointi, monet on perehtynyt siihen VM-aineistoon, ja sitten STM-iltapäivällä laittoi myös oman tiedotteensa ja aineistonsa. Se on vähän harhaanjohtavainen, että ensimmäinen on löytää sieltä sitä sisältöaineistoa, mutta sehän löytyy sieltä sitten vähän laajempikin. Ja sitten itsekin siellä lyhyesti yritän myöskin tämän vammaislainsäädännön taustoja, tai ei taustoja, mutta semmoisia keskeisiä tämän muutoksen kohtia, huolenaiheita ehkä sitten myöskin avata siinä videoklipissä, mikä on varmaan monille tuttu. Eli toimenpideohjelman valmistelun lähtökohdat, tätähän tehtiin koko viime syksy tuolla ministeriössä ja eri ministeriöissä ja VM-johtoisesti, ja meillä myöskin sitten hyvin pitkälti tietysti virkamiehet olivat mukana siinä valmistelussa ja ylijohtajat sitten siinä työryhmätyöskentelyssä. Kyllä tähän niin kuin koko talon virkamiesvoimat on valjastettuna ollut. Siellä hallitusohjelman liitteessä on yksityiskohtaisia kirjauksia, näistä te tiedätte ne, että kustannukset eivät saa kasvaa, vaan siellä haetaan niitä miljardin euron säästöjä. Ja myöskään uusia tehtäviä kunnille ei sitten ilman täyttä valtionosuutta tällä hallituskaudella voida antaa. Lähtökohtana siis tämä niin kutsuttu, paljon puhuttu normin purku, jota tehtiin ja tavoiteltiin jo viime hallituskaudella. Nyt tämä hallitus haluaa siinä sitten päästä pidemmälle. Vähennetään tehtäviä ja niiden toteuttamistapaa koskevaa sääntelyä. Halutaan antaa kuntatoimijoille jatkossa järjestämisvastuussa oleville toimijoille enemmän mahdollisuuksia päättää siitä toimintatavoista,
toiminnan sisällöstä, luonnollisesti kuitenkin niissä rajoissa, mitä lainsäädäntö asettaa. Rajana yhtenä reunaehtona tälle työlle oli se, että toimenpiteiden tulee perustua lainsäädännön muuttamiseen, jo olemassa olevan lainsäädännön muuttamiseen tai sitten valmisteilla olevan tarkastelun, ja tämä vammaislainsäädännön uudistaminen hän osuu siinä sitten tähän viimeksi mainittuun kohtaan, koska tämä oli työryhmäesitys, jota oli alun perinkin tarkoitus jatkaa sen valmistelua tällä hallituskaudella, niin se sitten hallitusohjelmassakin sijoittui tähän uudelleen, kun tuli nämä säästötavoitteet hallitusohjelmaneuvotteluissa, niin sitten tämä vammaislainsäädännön uudistaminen osui siihen uudelleen arvioitavana olevan lainsäädännön kohtaan. Osin tietysti peruste sille on se, niin kuin täällä jo Tuula Hatainen kertoi, että vammaislainsäädännön työryhmä esitti joitakin palveluita vahvennettavaksi, eli uusien sitä voidaan jostakin näkökulmasta pitää uusien tehtävien antamisena. Toki se lähtökohta meillä työssä oli se, että ne eivät ole uusia tehtäviä, vaan yhteensovittamisen pohjalta vahvistuvia tehtäviä. Mutta toisaalta sitä ainakin se, että kustannusvaikutuksia oli sitten sillä esityksellä. STM:n valmistelun lähtökohtana, ja tätä minä haluan korostaa, ja tämä on ihan oikeasti totta, on se, että lähtökohtana on se, että toimenpiteet eivät vaaranna ihmisten yhdenvertaisuutta saada sosiaali- ja terveyspalveluja. Tämä on keskeinen valmistelun lähtökohta ollut. Tämä on keskeinen valmistelun lähtökohta meillä sosiaalipalveluryhmässä ainakin ylipäätään, kun teemme tähän liittyvää lainsäädäntöä ollut jo pitkään, koska meitä velvoittaa siihen sitten meidän muu lainsäädäntö. Mutta luonnollisesti on selvää, tässä valmistelussa me olemme itse kukin kohdanneet erilaisia vastavoimia. Niitä tässä yhteiskunnassa tällä hetkellä on paljon liikkeellä. Ja sen takia tietysti toivoo, että se vastakkainasettelu ei tavoittaisi tätä kenttää, jonka tulisi toimia sitten tähän hyvään lopputulokseen, sosiaali- ja terveyspalvelujen turvaamista koskevaan lopputulokseen pääsemiseksi myös jatkossa. Mitä haasteita meillä sitten tuossa työssä oli? Tässä vielä joitakin asioita siitä. Kun nimenomaan piti keskittyä olemassa olevan lainsäädännön tai uuden lain muuttamiseen ja siitä saataviin säästöihin tai valmisteilla olevan lainsäädännön uudelleen tarkasteluun, siitä rajattiin pois kuitenkin työssä joitakin isojakin asioita, eli tämä sote-uudistuksen mukanaan tuomat tai siltä odotetut 3 miljardin euron säästötavoitteet, eli nämä toimenpiteet, jota tämä VM-työryhmä pohti, ei saaneet sitten olla samoja, mitä siellä sote-uudistuksessa rakennemuutoksella haetaan. Lisäksi hallitusohjelmassa on iso joukko muita kuntien kustannuksia karsivia toimenpiteitä siellä liitteessä 6, noin 700 miljoonan euron edestä, joita nyt on sitten osin lähdetty toteuttamaankin. Sosiaali- ja terveyspalveluissa, niin kuin me hyvin tiedämme, niin on paljon toiminnan kehittämismahdollisuuksia myöskin ilman lainsäädäntöä tai ilman lainsäädännön suoraan tuomaa velvoitetta. Eli paljon sellaistakin voidaan tehdä, mikä ei edellytä suoraan lainsäädäntömuutoksia, tehdä asioita vähän fiksummin ja paremmin. Ja tätä tällä kentällä varmasti paljon tehdään. Meillä ainakin tuossa kehitysvammaisten asumisen ohjelman toimeenpanoaikana on tullut esiin hyvin paljon niitä hyviä käytäntöjä, toiminnan kehittämistä, jota voidaan tehdä tänäkin päivänä. Ei tarvitse odottaa jotakin uutta lainsäädäntöä. Ja sanon tässä nyt vielä yhden kerran senkin, että niin kuin monesti on näillä päivilläkin todettu se, että kyllä meidän nykyinen sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädäntö ja vammaislainsäädäntökin mahdollistaa hyvin pitkälle sitä, että ihmisten perusoikeudet hyvin toteutuvat. Ja ihmisten osallisuus ja yhdenvertaisuus toteutuu. Et sen kyse on siitä, miten sitä pystytään ja halutaan soveltaa. Nokka meinaa vuotaa. No, osa näistä toimenpiteistä on vasta hyvin alustavia ehdotuksia. Osa siellä on sellaisia, jotka on jo pidemmälle viety eteenpäin, jopa valmiiksikin asti. Joka tapauksessa vaikutusten arvioinnista paljon puhutaan. Siitä on ansiokkaita kirjoituksia ollut oikeusoppineiltakin, on luonnollista, että tässä vaiheessa ja tällä aikataululla vaikutusten arviointia ei ole pystytty tekemään läheskään kaikissa näissä ehdotuksissa riittävällä tavalla. Sitä ei ole VM myöskään edellyttänyt, vaikka toki sitä esimerkiksi meidän talon taholta on usein tuotu esille, että pitäisi olla mahdollisuus tehdä kattavampia vaikutusarviointeja
sen rinnalle, kun joudutaan tekemään säästöehdotuksia. Mutta joka tapauksessa on tietysti sitten kaikkien etenevien lainsäädäntöhankkeiden kohdalla, niin vaikutusarvioinnit tehdään ihan normaalin lainsäädäntömenettelyn mukaisesti sitten, kun valmistelu etenee. Ja myöskin erilaisten heijastusvaikutusten huomioon ottaminen niin on ollut tässä kohtuullisen vaikeaa ja haasteellista, kun siihen ei vaan ole ollut aikaa. Ja tässähän on todellakin menty viime syksystä, tai oikeastaan jo viime keväästä alkaen, tuo työryhmä on ollut nimettynä heti hallituskauden alussa, mutta käytännössä kesän aikanakin tehtiin töitä, mutta sitten syksyllä päästiin oikein kunnolla eteenpäin, ja nyt näyttää, nämä on siltä VM-tiedotteesta, nyt nämä tiedot minullakin, niin kuin oli Tuula Haataisellakin, hänen esityksensä pohjasi siihen VM-tiedotteeseen, tuon nyt sitten oli eilen saatu tietoa, että työryhmä sinällään jatkaa kehysneuvottelujen päättymiseen asti sitten maaliskuun loppuun asti. Työryhmä on, ja VM erityisesti, on esittänyt vaatimuksen, että näiden säästötoimenpiteiden ja arvioiden tulee olla etupainotteisia, niiden tulisi voida toteutua jo tämän hallituksen aikana, mutta tähän ei kaikilta osin ole pystytty, eikä noissa ehdotuksissa ole läheskään kaikki sellaisia, jotka toteutuisivat tällä hallituskaudella. Ja myöskin vammaislainsäädännön uudistuksen osalta, niin tässä on vielä hyvin auki se toteuttamisaikataulu. Tuun siihen vähän myöhemmin sitten. Eli osa on edennyt ja osassa valmistelu on alkamassa. Me ollaan jonkin verran vammaislainsäädännön osalta seisottu, poljettu sillä lailla paikallaan, kun on odotettu näitä päätöksiä. Toki meillä on sitä taustavalmistelua jatkettu tässä yhtä aikaa, koska ministerihän linjasi jo syksyllä, että valmistelua joka tapauksessa jatketaan. Kuten jo totesin, niin yksityiskohdat ja vaikutusarvioinnit tarkentuu sitten esitysten valmistelusta. Osa näistä toimenpiteistä on kuntien harkinnassa olevia, eli kunnat voivat hyvin pitkälti sitten myöskin itse määritellä, mitä ne niistä panevat toimeen ja mitä eivät. Ja niin kuin äsken totesin, miten ne ylipäätään lainsäädäntöä toteuttavat. Meillä ei sosiaalihuollon lainsäädäntö etenkään ole hirveän tarkkarajaista, vaan se kuitenkin mahdollistaa hyvin pitkälti sitten sitä tarkoituksenmukaista ja hyvää soveltamista siellä kunnassa. Ministeri Vehviläinen on eilen todennut, että tämä laajenee, tämä hanke, hänellä oli kaksi vaihtoehtoa, joko että tätä jatketaan tätä säästöjen etsimistä, kun siis niin kuin tiedätte, niitä säästöjä ei saatu kuin noin puolet kasaan, ja siitäkin aika reipas osa tuli STM:n osalle. Ja toinen vaihtoehto on se, että se laajenee sitten koko julkisen sektorin toimintaan, ja hän kertoi illalla sitten, että tällainen päätös on tehty. Se, että sitä olisi laajennettu tällä samalla metodilla tehtäväksi olemassa olevan lainsäädännön sektorikohtaiseksi perkaamiseksi, olisi tietysti ollut aika huolestuttavaakin meidän näkökulmasta, koska siellä hallitusohjelmassahan on kirjaukset sit myös siitä, että tarvittaessa tarkastellaan 15 vuoden aikana voimaan tullutta lainsäädäntöä ja haetaan niitä säästöjä sieltä, ja monet tietää, mitä esimerkiksi vammaislainsäädäntöä on 15 vuoden aikana voimaan tullut. Että tämä oli ehkä se pahin skenaario, mikä olisi tässä ollut nähtävillä. No niin, sitten mennään tähän vammaislainsäädännön uudistamiseen, josta en tiedä, pystynkö nyt avaamaan ihan hirveästi enemmän sitä, mitä tässä täällä teillä on jo tiedossa, mutta ehkä nyt joitakin asioita ainakin pikkusen joudun selventämään, ja myös tuosta Haataisen puheenvuorosta ehkä syytä tarkentaa muutama kohtaa. Mitkä meillä ylipäätään on lainsäädännön uudistamisen tavoitteet, ne on monen kertaan todettu ja ne on siellä työryhmäehdotuksessakin pitkälti tämän sisältöisenä sisällä. Mutta kun keskusteltiin myöskin poliittisen johdon kanssa siitä, millainen uudistus on mahdollista ja tarpeen toteuttaa, niin tietysti tämä yhteensovittaminen yhden lain lähtökohta on edelleen se kestävä perusta. Se oli myöskin lausuntopalautteessa hyvin, hyvin keskeinen ja kantava lopputulos. Myös se, että uudistus tulee toteuttaa kokonaisuutena, koska ilman sen kokonaisuuden toteutumista se painotus on vaikeasti ennalta ennakoitavissa, millaisia
millaisia säästöjä tai millaisia muutoksia olemassa oleviin lakeihin tehtäisiin, jos lähdettäisiin toisenlaista kuin kokonaisuudistusta nyt rakentamaan, kun taustalla ovat nämä hallitusohjelman edellyttämät säästöt. Lähtökohtina tavoitteina on hyvin vahvasti vammaisten henkilöiden yhdenvertaisuus ja osallisuus, niiden vahvistaminen, itsenäisen suoriutumisen tuki, itsenäisen asumisen tuki. Tällä taustalla on muut meidän vahvat tavoitteet asumisen ja palvelujen kehittämisestä, joita on viety kahdellakin eri hallituskaudella nyt eteenpäin. Ja kun tätä yhteensovittamista tehdään, niin näihin kaikkiin teemoihin sisältyy hyvin monia puolia, kun me kaksi hyvinkin erilaisista tai ainakin osittain erilaisista lähtökohdista nousevaa lainsäädäntöä yhdistämme, niin me emme voi tehdä vain sellaista lakia, kun on aikaisemmin ollut, tai sellaista lakia, kun toisille, joillekin ryhmille olisi se optimaalinen, vaan meidän on löydettävä sellainen kokonaisuus, joka toteuttaa nimenomaan YK-vammaissopimuksen lähtökohtaa hyvin vahvasti sieltä eri tavoin vammaisten ihmisten ja erilaisiin tarpeisiin vastaamisesta. Mutta ehkä hyvin yksi keskeinen tavoite edelleen, se on totta, että nämä tavoitteet ovat ihan vahvasti nykyisessä lainsäädännössäkin, niin on tietysti se osallisuus, on se muuttuminen itse toimijaksi, ja silloin kun siihen itse toimintaan tarvitsee sitä tukea, niin kuin Liisa täällä hyvin kuvasi, niin sitä tukea on oltava saatavilla. Ja osa sitä tukea tarvitsee ja osa sitä ei tarvitse. Ja silloin kun sitä ei tarvitse, niin ei sitä tietysti silloin pidä tulla tuputtamaan. Eli tekemisen kohteesta tekijäksi, objektista subjektiksi. Ja tavoitteena pitää olla paremmin ja oikein kohdennetut palvelut. Tänä päivänä joskus kuulee sitä arviota, että ei saa sitä palvelua, mitä tarvitsisi, mutta kyllä saa jotakin palvelua. Tai saa jotenkin väärän määrän tai muuta tällaista. Toinen keskeinen lähtökohta, kun pohdimme tätä VM-työryhmän ehdotusta, sille tehtävää ehdotusta ja sitä työtä, niin oli se, että vahvat subjektiiviset oikeudet on turvattava. Tämä oli myös työryhmän kanta, yksimielinen kanta. Tämä oli myös lausuntopalautteessa hyvin vahvasti, ainakin järjestöiltä ja kyllä myös muilta toimijoilta tuleva kanta. Toki kuntapuolen kannanotot olivat tässä vähän loivempia ehkä ymmärrettävästi, koska siinä on aina sitten tietysti se vahvempi kustannuskehikko niiden subjektiivisten oikeuksien kohdalla. Vammaisten henkilöiden osallisuutta turvaavissa palveluissa on keskeisen tärkeää säilyttää vahvat oikeudet. Ja nyt kun tullaan siihen kysymykseen, miksi meillä on tehty ehdotus, jossa on hyvin, hyvin vieras, meille tähän asti kohtuullisen vieras vammaispalveluissa, eli ikäraja. Se ei ole meidän sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännössä millään lailla vieras asia, täysin vieras asia muutoin, mutta vammaispalveluissa sitä ei ole ollut muuta kuin henkilökohtaisessa avussa sitten hieman toisenlaisessa muodossa nyt sitten joitakin vuosia. Niin meillä oli myös toisenlaisia vaihtoehtoja ja esityksiä pöydällä, jotka tulivat sitten VM:n taholta. Eli oli myöskin hyvin esillä hyvin vahva, nyt ei Jarmo Tiri toivottavasti pyörry, kun hän sanoi, että älä kerro minulle niitä, mitä ne muut vaihtoehdot olisivat, mutta kyllä tästä subjektiivisten oikeuksien purkamisesta keskusteltiin ihan vakavasti. Ja kyllä meidän silloin on valittava pienemmän pahan tie, vaikka se kipeää tekisi sekin. Tämä oli meidän virkamiesten ja myöskin poliittisen tahon kanta. Koska jos subjektiivisia oikeuksia purettaisiin tässä taloudellisessa tilanteessa, kyllähän niitä nytkin sitten hieman puretaan tietysti sieltä sen ikärajan myötä, mutta jos niitä lähdettäisiin purkamaan henkilökohtaisesta avusta, palveluasumisesta, vahvasti liikkumispalveluista, niin ennakoimattomuus siitä, miten ne palvelut toteutuisivat, kasvaisi kyllä aika isoon eksponenttiin. Esillä oli myös hyvin vahvasti asiakasmaksulainsäädännön toisen tyyppinen reivaus, eli muuttaa sitten laajemmin sosiaalipalveluita, myös vammaispalveluita maksullisiksi. Sehän ei tietysti kaikkia henkilöitä olisi koskettanut, se olisi koskettanut niitä, joilla sitä maksuvaraa sitten olisi ollut.
meidän pitää muistaa, että asiakasmaksujen kohdalla on aina sitten se, ne tulorajat ja myöskin mahdollisuus tulojen, anteeksi, maksujen pienentämiseen tai perimättä jättämiseen. Mutta näitä me emme pitäneet niin, tai ei voi sanoa, että emme pitäneet hyvinä vaihtoehtoina, vaan pidimme ehdottomasti välttämättömänä hakea toisenlaista linjausta. Ja taustalla muutoin, kun pohdimme sitä, millaisia säästövaikutuksia on mahdollista saada, siitäkin huolimatta, että toteutettaisiin tämä hanke kokonaisuudistuksena, juuri siksi, että se on tärkeä, iso, rakenteellinen vammaisten henkilöiden palveluja koskeva uudistus ja pitää toteuttaa kokonaisuutena, niin siinä tietysti katsottiin sitä ehdotusta, katsottiin, missä siellä on ne suurimmat kustannuserät, ja katsottiin sitä lausuntopalautetta. Se ei meitä tietysti aivan maaliin saakka se lausuntopalaute vienyt, koska ymmärrettävästi kannat monissa asioissa jakaantuivat kohtuullisen tasan. Mutta esimerkiksi tämä iän vaikutus oikeuteen saada erityislain mukaisia palveluita, se nousi sieltä lausuntopalautteesta esiin. Toki siihen esitettiin duubioita jo siinä vaiheessa, ja siitähän toki keskustelimme paljon jo työryhmässäkin. Esitettiin myös se kanta lausuntopalautteessa, että jos tulee sen tyyppinen ikääntymiseen liittyviin sairauksiin ja toimintarajoitteisiin liittyvä rajaus, kun on nykyisessä henkilökohtaisen avun kohdalla ja jota työryhmä ehdotti, niin se ei johtaisi selkeään ja aukottomaan lainsäädäntöön, vaan johtaisi myös hyvin helposti sitten moniin oikeusriitoihin siitä edelleen. Ja sitten kun tosiaan niitä arvioitiin, niitä kustannuksia, niin voidaan todeta, että isoimmat säästöt, jos nyt aivan selkeästi suomea puhutaan, niin on saatavissa sieltä kuljetuspalveluista ja iäkkäiden kohdalla nimenomaan. Rajaus alle 75-vuotiaisiin tehtiin tällainen ehdotus, siis nyt on tehty, ja sen jälkeen, kun henkilö on täyttänyt 75 vuotta, niin hänen palvelunsa järjestettäisiin niin kuin muidenkin iäkkäiden palvelut. Sosiaalihuoltolaki on silloin se peruslaki, myöskin vanhuspalvelulain, palvelutarpeen arviointia ja päätöksenteon määräaikoja ja muita seikkoja koskevat asiat on otettava huomioon. Ja tässä korostan nyt sitä, että aina on otettava huomioon se yksilöllinen tarve, siihen velvoittaa sekä sosiaalihuoltolaki että vanhuspalvelulaki ja olisi arvioitava sitten siinä nivelkohdassa, kun henkilö tulisi siihen kohtaan, että hän ei enää olisi oikeutettu näihin erityislain mukaisiin palveluihin, niin siinähän ei voi muodostua jotain semmoista absoluuttista putoamista ja gäppiä hänen palveluissaan, vaan hänen yksilöllisen tarpeen mukaansa ne tulisi sitten arvioida, ja viisas kunta näin toki tekisikin sitten. Tämä ei nyt näy teille, tiedän, että tämä oli vääränlainen dia tänne tuotuna, mutta halusin tämän nyt tuoda ihan vain sen takia, että tosiasia on se, että meillä vanhusväestö, ikääntyvä väestö kasvaa koko ajan, ja myös nämä vammaispalvelut heidän osallaan, yli 65-vuotiaiden osalla, joka on Sotkanetista saatava tieto. Meillä on myös käytettävissä kuusikkokuntien tietoja, sitten tarkemmin yli 75-vuotiaiden palveluista, niin ne näyttävät koko ajan jatkavan kasvuaan. Kuljetuspalveluissa on nyt sellainen pieni pysähtymä tapahtunut tässä viimeisen vuoden aikana, eli oikeastaan 2013 ja 2014 vuoden luvut on aika lailla samat. Meillähän oli nyt tuossa laskennassa ne 2013 vuoden tiedot, nyt on seuraavan vuoden tiedotkin saatavilla. Mutta se on tosiasia, että siellä on yli 65-vuotiaita 2/3, ja jos tarkastellaan sitten niitä yli 75-vuotiaita niillä tiedoilla, mitä meillä on, niin tästä yli 65-vuotiaiden joukosta myös lähes 2/3 on yli 75-vuotiaita. Eli siellä sitten vielä tietysti iäkkäämpiäkin on. Kustannukset on tällä hetkellä noin 152,5 miljoonaa euroa niistä kuljetuspalveluista, joka on reilu neljäsosa vammaispalvelujen kaikista kustannuksista. Mutta myös iäkkäiden yli 65-vuotiaiden henkilökohtainen apu ja palveluasuminen on aika reippaassa kasvussa. Henkilökohtainen apu 21,6% edellisestä vuodesta yli 65-vuotiailla kasvussa ja palveluasuminen kanssa 20%. Eli se, että näinä aikoina
näinä taloudellisena, tai tämmöisenä tiukkoina taloudellisen tilanteen aikoina meillä ei ole varaa välttämättä kasvattaa iäkkään väestön määrää erityislain mukaisissa palveluissa ilman, että se murentaa sen lainsäädännön alkuperäistä tarkoitusta turvata nimenomaan sieltä vammaisuuden perusteella johtuvaa avuntarvetta ja turvata sitä osallisuutta suhteessa siihen samanikäiseen väestöön, siihen verrokkiryhmään, jossa tämä vertailu meidän näkemyksen mukaan pitää tehdä. Ei tätä ole ollut mukava sinällään valmistella, mutta virkatyötähän me teemme sen pohjalta, mitä ohjeita meille poliittisesta päästä tulee. Mutta sitten tietysti on todettava tämä positiivisempikin puoli, eli tämän säästövaikutusten lisäksi tällä esityksellä pystytään kehittämään noin 23 miljoonalla eurolla, tai se on nyt se tämänhetkinen arvio, on luonnollista, että valmistelun edetessä nämä arviot joudutaan uudestaan läpikäymään ja tarkentamaan. Siellä on keskeisiä työryhmänkin tärkeinä pitämiä palveluita. Tämä uudelleen muotoiltu valmennus ja tuki, jota järjestöt, suuri osa järjestöistä on pitänyt erittäin tärkeänä, se on myös hyvin keskeinen vastinpari sit henkilökohtaiselle avulle niissä tilanteissa, kun henkilökohtainen apu ei ole sopiva ja soveltuva palvelu henkilölle. Se toteuttaa parhaimmillaan erittäin hyvin, tai toteuttaisi ainakin niiden lähtökohtien mukaan, mistä sitä valmisteltiin, hyvin sitä osallisuutta ja yhdenvertaisuutta, mikä on lain tavoite. Toisi myös sen päätöksenteon tuen elementin meille lainsäädäntöön, jota CRPD edellyttää. Henkilökohtaisen avun toteuttamistapoja olisi mahdollisuus toteuttaa nimenomaisesti niissä tilanteissa, missä on kyse muista malleista kuin työnantajamallista, joka on keskeinen kehittämistarve päiväaikaiseen toimintaan, joka sitten myöskin toisaalta riippuu sieltä työelämäosallisuusryhmän esityksistä, voitaisiin kiinnittää huomiota, tukea asumista, lisätä asumista tukevia palveluita ja lyhytaikaista huolenpitoa. Näihin on kustannussäästöjä nyt sitten arvioitu, tai siis kustannuseriä, kustannusten lisäystä arvioituna. Lisäksi on hyvin tärkeää tämä liikkumisen kehittäminen, liikkumista tukevien palvelujen kehittäminen ja monimuotoistaminen, ja siinä tietysti yhteistyö ja yhteinen näkemys sitten sen LVM:n, liikenne- ja viestintäministeriön liikennekaarihankkeen kanssa, joka on vielä vähän jäsentymätöntä meille kyllä, niin on sinällään tärkeää, että liikkumisen tuki, liikkumista tukevat palvelut ovat osa sitä laajempaa liikkumista tukevaa palvelua. Ja nyt mulla soi jo kello, niin en enää puhu pitkään. Ja tähän vielä sen nyt haluan mainita, että sitten on vielä huomioitava se, että mitä valtio tähän panostaa, niin tämän lisäksi tietysti Kelan etuuksien ja tukien kautta, jota ihmiset tulevat saamaan sitten siirtyessään esimerkiksi laitoshoidosta pois, niin on sieltä tulee noin 7 miljoonan euron panostukset sitten niissä tuissa, mitä Kelan kautta tulee. Aikataulusta nyt vielä sitten sen verran, että valmistelua jatketaan nyt virkatyönä. Ei perusteta siis uutta työryhmää, mutta tämä ei poista sitä, etteikö sitä virkatyötä tehdä nimenomaan yhteistyössä kentän kanssa. Me tullaan mahdollisimman pian suunnittelemaan loppuun asti, nyt kun on tarkentunut nämä tilanteet, niin tämä valmistelun käynnistyminen, ja toivotaan, että voidaan pian järjestää sitten valmistelun osalta aloitustilaisuus ja tilaisuuksia. Työ on iso vielä, vaikka aikaa ei ole enää ihan hirveän paljon, kun hallituksen esitys on kaaveltu annettavaksi syksyllä 17, eli ensi vuoden keväällä se pitäisi olla lausunnolla. Ja meillä on paljon sieltä työryhmäraportista nousevia selvittämiskohteita vielä, niin kuin tiedätte, ja monet niistä on hyvin keskeisiä näiden lainsäädännön tavoitteiden toteutumisen osalta. Lisäksi meillä on tämä muu meneillä oleva lainsäädäntö, mihin täälläkin on viitattu, joka pitää yhteensovittaa. Voimaantulo on nyt esitetty VM:lle kaksivaiheisesti juuri näistä etupainotteisista säästövaatimuksista johtuen, mutta näkisimme itse, että olisi selkeämpää, että koko laki olisi voimassa vasta 19 sitten, kun uudet alueet aloittaa toimintansa. Vielä oli sitten tämä asumispalvelujen ja palveluasumisen joustamista koskeva toimenpide, josta kova huoli näytti eilen syntyneen ainakin kehitysvammajärjestöjen ja toimijoiden taholla.
Toivoisin, että lukisitte vielä muutamaan kertaan ne kohdat, missä siellä, että ei se ihan niin paha ehkä ole, kun siellä lukee. Me ainakin teemme parhaamme ministeriössä, että se uusi periaatepäätös tulisi olemaan sellainen, että siinä on riittävät kriteerit sitten turvaamaan asiakkaiden tarvetta ja sitä kokonaisuutta ja jatkamaan sitä työtä, mitä esimerkiksi KEHAS-ohjelman myötä on tehty. Kiitoksia. Kiitoksia. Niin tärkeä asia, että otetaan tähän muutama kysymys yleisöstä. Täällä eessä olisi. Ole hyvä. Kiitos. Jyrki Pinoma, Aspo-säätiö. Hämmentävää, mutta olen yritänyt muotoilla kysymyksen sillä tavalla, että itsekin ymmärrän sen. Jotenkin tuli semmoinen olo, että tai ymmärrys, että nyt meillä vammaislakien perusteella järjestetään valtava määrä palveluja ikäihmisille, eli joita ei ehkä mielletä normaalisti koko ikäänsä vammaisiksi, vaan myöhemmin ikään kuin vanhana vammautuneiksi. Onko tämä se käsitys, onko tämä oikea käsitys? Eli onko tämä sitä karsittavaa, kun ne yli 75-vuotiaat sieltä poistetaan? Tästä on puhuttu paljon, että kunnat maksaa hirveästi kuljetuspalveluista ja näin poispäin. Tuo on asia, mitä tuo on hyvä kysymys pohtia. Siis missään nimessähän se ei kokonaan ole varmasti sitä, että siellä olisi ikään kuin nyt kaikki yli 65, mikä on hirveän alhainen ikäraja. Esimerkiksi Ruotsissahan se on siellä lainsäädännössä 65 vuoden ikäraja. Toki siellä on sitten lievempi se rajaus, että vanhat palvelut säilyy senkin jälkeen, tai siis aikaisemmin saadut palvelut säilyy. Ja tässä ikärajauksessahan on monia variaatioita, mistä varmasti tullaan keskustelemaan tämän kevään aikana. Mutta nyt on tämä kaikista selkein tähän nyt tuotu sitten esille. Niin eihän siellä varmaan kaikki ole ikään kuin lainausmerkeissä niin kuin väärällä perusteella vammaispalvelujen piirissä. Mutta meillä on jossain määrin vaihteleva. Tässä on ollut esimerkiksi oikeuskäytäntö. Se on linjannut iäkkäiden nimenomaan kuljetuspalveluita hieman vaihtelevasti, on ihan eri suuntaisia ratkaisuja tullut. Esimerkiksi muistisairaat on lähtökohtaisesti rajattu pois vammaispalvelujen piiristä. Ei ihan kaikissa tapauksissa, mutta joissain tapauksissa. Eikä myöskään ihan vaikka se diagnoosi ei vaikutakaan kuljetuspalvelujen järjestämiseen, niin kuin ei muutenkaan vammaispalveluissa, niin jos nyt tämmöinen tyyppi esimerkiksi liikuntavaikeudesta, liikuntavammasta, joka syntyy helposti, kun on siis monia sairauksia ja monien iän tuomina yleensä, joskus voinut siellä olla pitkältäkin ajalta sitten, mutta kun arvioidaan sitä yhteisvaikutusta, niin oikeuskäytännössä se on hyvin ollut vähän ailahtelevaa, että miten sitä on arvioitu sitten. Eli tälläkään hetkellähän meidän iäkkäät, toimintarajoitteiset ihmiset, koska on varsin yleistä, että suurehko osa jonkunlaisen toimintarajoitteen iän myötä saa, niin saavat hyvin vaihtelevasti niitä palveluita. Osa saa vammaispalveluita, osa ei saa. Sinälläänhän ei heidän pitäisi saada, jos he eivät täytä vaikeavammaisuuden kriteeriä, mutta se on kohtuullisen hankala siellä sitten kuitenkin määritellä. Eli kyllä siellä tietysti varmasti on joukko sitä, jota jos niin kuin olisi joku tarkempi seula, niin voitaisiin katsoa, että eivät kuuluisi. Ja sitten siinä on, meillä on, tässä on tietyllä tavalla tätä pohdintaa on ohjannut se, että mikä on se iän mukainen toiminnan taso ja aktiivisuuden osallisuuden taso. En halua tällä sanoa, että se olisi kaikilla iäkkäillä sama, mutta tässä meidän on jotkut raamit asetettava tälle valmistelulle. Ja nimenomaan verrattava sitä yhdenvertaisuutta siihen ikäverrokkiryhmään. Ja sitten jos meillä on niukkenevat määrärahat, niin sitten on pohdittu, että onko se vammaislainsäädännön tavoite. Se ei alun perin ole ollut ajatus, että se laajenee näin suureksi se joukko. Kun 80-luvulla lakia tehtiin, niin hallituksen esityksessä lukee, että lain piirissä tulee vaikeavammaisten henkilöiden joukko tulee olemaan varsin pieni. Se määrä alkoi kasvaa heti 90-luvulla. Ja täällä oli äsken kollega, Aini kollega täällä, niin hän tuossa totesi, että samaapa keskustelua käytiin jo hänen ollessaan virassa. Ja niinpä minäkin muistan sen jo tullessani tälle alalle, niin sitä käytiin. Eli sitä, että mikä on se raja siellä sitten ylemmissä, tai se, kun ikää tulee enemmän.
Ymmärrän sen, että on vammoja. Luonnollisesti se vammaisuus ei poistu, niin kuin täällä todettiin. Ja on vammoja, joissa se ei poistu yhtään millään. Mutta kuten sanottua, niin myöskin sitten se lain tavoite siitä osallisuuden, itsenäisen toiminnan, itsemääräämisoikeuden turvaamisesta, se tietyllä tavalla muuttaa luonnettaan siellä korkealla iällä väistämättä. Tai ainakin meidän on jotain tällaisia rajauksia tähän uskallettava tehdä ja uskallettava ne myös ääneen sanoa. Onko vielä toista? Täällä olisi ainakin yksi. Joo, Tuija Takala Kauhavalta edelleen. Tämä on mun mielestä aika mielenkiintoista, että kun tämä 75-vuotias kehitysvammainen iäkäs ihminen muuttuu tavalliseksi vanhukseksi yhdessä yössä. Ja sitten taas, jos puhutaan yhdenvertaisuudesta, niin jos verrataan tätä 76-vuotiaista kehitysvammasta nuorempiin kehitysvammaisiin, niin hänhän ei ole yhdenvertaisessa asemassa toisten vammaisten kanssa, että tässähän voidaan karkeasti puhua sitten ikärasismista. Ja kyllä mua ihan oikeasti hirvittää vaikeavammaisen nuoren aikuisen äitinä jättää tämäkin lapsi tähän lakiviidakkoon ja tämän yhteiskunnan armoille, kun itse sitä aika jättää, että nämä tulee olemaan jatkossa ihan heitteillä. Joo, hyvä kun nostit tämän teeman esiin. Minun piti nimittäin muistaa hieman oikaista, vastaan sulla kysymykseen, mutta oikaista tuota Tuula Haataisen puheenvuoroa tästä kuntouttavasta päivähoidosta. Hän puhui vammaisten lasten päivähoidon tärkeydestä. Monet tiedätte toki sen, että kehitysvammaisten osalta on tämä toisenlainen menettely tällä hetkellä päivähoidossa. Siis kyse on kehitysvammaisten kuntouttavasta päivähoidosta, joka tulee sieltä kehitysvammalain erityishuollon sisällön kautta. Eli tässähän meillä tällä hetkellä on tietysti se tilanne, että kaikki vammaiset lapset eivät suinkaan ole saaneet maksutonta päivähoitoa. Ja tässä muutoksessa on kyse vain siitä, että muutetaan, todetaan päivähoito yleiseksi palveluksi kaikille lapsille ja kaikille perheille, josta perheet maksavat tulojensa mukaan. Jos ei tuloja ole maksaa, niin sitten eivät maksa, niin kuin jo totesin, aina asiakasmaksujen kohdalla. Mutta sehän ei vaikuta tietenkään mitenkään sen päivähoidon sisältöön ja laatuun ja siihen oikeuteen sitä saada. No tämä tästä, mutta tämä meni nyt Tuula Haataiselta pikkasen ehkä epätarkasti, ehkä ihan vahingossa näin. Mutta tähän ikääntyneen kehitysvammaiseen tilanteeseen, iäkkään 75-vuotiaan kuvitteelliseen tilanteeseen, niin kyllä minä luotan sen verran meidän maan kehitysvammaosaamiseen ja vammaispalvelujen osaamiseen, että kyllä ne iäkkään kehitysvammaisen palvelut varmasti turvataan ja katsotaan hänen yksilöllisen tarpeensa mukaan. Tai ainakin tämä on lähtökohta lainsäädännön perusteella. Että ei meidän tällä lainsäädännöllä tietysti tavoitella kenenkään heitteille jäämistä. Tämä on ihan selvä asia. Ei voida antaa kaikille samaa, vaan tarpeiden mukaan. Tämä on tietysti lähtökohta jo tänä päivänä. Kiitoksia Jaana. Ja täytyy sanoa, että tsemppiä sulle. Tämä ei ole virkamiehenkään helppo tehtävä. Tuskin sitä kukaan haluaa ihan ilokseen tehdä tämmöistä valmistelua tällä hetkellä, mutta näin se on, että jonkun on sitä tehtävä. Niin, tsemppiä jatkoon. Joo, tämän työn kun on valinnut, niin joutuu. Kiitos.